Tervetuloa Tonis Tech-blogin unboxaukseen. Tänään unboxauksessa uusi iPad, 64 gigaa muistia ja 4G-ominaisuus. Ja tässä on iPadin boksi. Edessä on kuva uudesta iPadista. Sivulla meillä on iPad-logo. Ylhäällä hopeinen Apple-logo. Toisella sivulla iPad-logo ja pohjassa hopeinen iCloud-logo. Takana meillä on merkintä, että tämä on 64 GB ja 4G iPad. Sitten vaan unboxausveitsi käteen ja muovitrikki. Noin vedetään tuosta reunasta tuo auki ja tästä alhaalta, alhaalta kanssa auki ja otetaan vielä tuolta toinen puoli varmuuden vuoksi. Sitten revitään se muovi pois siitä. Näin hienosti. Ja avataan mitä täällä ja katsotaan mitä täällä on laatikossa sisällä. Näin se aukeaa. Ja siinä on uusi iPad koko komeudessaan. Kyllä näyttää upealta. Sitten nostetaan tästä muoviläpyskästä ja katsotaan vähän aikaa, pistetään se tonne sivuun vähäksi aikaa, noin. Katsotaan mitä muuta meillä on täällä. Tässä on laturiadapteri. Toi vaan laitetaan tohon noin. Yhdistetään näin. Se on helppo homma. Sitten katsotaan, täällä meillä on, luulisin, että täällä meillä on näitä manuaaleja. Kyllä. Tässä päällä meillä on SIM-kortin ejektori, avain. Ja täällä meillä on käyttöohjeita, pikaohjeet ruotsiksi ja suomeksi. Tässä on ruotsiksi, heitetään ne sivuun. Sitten on suomeksi, nekin voi sivuun. Sitten tässä on vähän tarkempia tietoja iPadista, ruotsiksi ja suomeksi tietenkin. Ja sitten kaikkien rakastamia iPad-tarroja, mitkä tulee kaikkien iOS-juttujen mukana. Ja sitten meillä on vielä tämä 30-pinninen USB-adapteri. Tää laitetaan tähän seinään menevää osaa ja toi tulee sitten iPadiin kiinni. Ja laitetaan ne tonne sivuun ja sitten meillä ei ole muuta täällä laatikossa enää. Ja tässä meillä on uusi iPad. Otetaan muovit pois ja katsotaan vähän ulkoapäin mitä tässä on. No heitetään se muovi pois. No niin, elikkäs täällä meillä on 30-pinninen telakointiasema ja siinä yläpuolella on kotinäppäin. Sitten täällä sivulla meillä on äänenvoimakkuuden säädöt, tosta laitetaan ylöspäin ja tosta alaspäin. Sitten meillä on mykistysnäppäin, mikä painetaan alas, jos haluaa, että on äänettömällä. Tai ylös, jos haluaa säätää itse äänenvoimakkuuden. Ja täällä ylhäällä meillä on nukkumispainike kautta power button. Tää musta osuus on 4G-antenni. Sitten meillä on 5 megapikselinen kamera. 1080p kuvaa voi kuvata, eli Full HD. Ja tässä meillä on 3.5 millisille kuulokkeille paikka. Sitten on SIM-kortin paikka. Tähän käytetään sitä SIM-kartin ejector-työvälinettä. Ja täällä alhaalla meillä on kaiutin paikka tai kaiutin. Ja edessä meillä on FaceTime-kamera. Ja käynnistetään iPadin ensimmäisen kerran, eli painetaan täältä Power-näppäimestä, pidetään sitä vähän aikaa pohjassa ja Apple-logo tulee näytölle, jolloin iPad käynnistyy. Ja näin iPad on nyt latautunut vähän ja ensimmäiseksi tulee iPad-logo ja slideri, mistä vedetään tänne sivulle. Noin, ja ensimmäinen asetus, mikä pitää laittaa, on valita kieli. Mehän ollaan Suomessa, mä otan Suomen tosta ja painan seuraavaa. Seuraavaksi tulee mikä maa tai alue, missä olet. Me ollaan Suomessa, niin painetaan seuraavaa ja sitten kysytään, että haluaako ottaa sijaintipalvelut käyttöön. Otetaan sijaintipalvelut käyttöön, noin, painetaan seuraavaa. Sitten pitää valita VLAN-verkko ja mehän otetaan meidän oma verkko.
ja valitaan meidän oma VLAN-verkko tietysti. Noin. Ja sitten kysytään salasanaa, laitetaan salasana. Noin, ja sitten odotetaan seuraavaa vaihetta. Noin, painetaan seuraava. Sitten aktivoidaan iPadia. Tää tapahtuu aika nopeasti. Ja nyt on iPad valmis käyttöön. Mutta meillä ei ole vielä SIM-korttia. Painetaan seuraavaa. Sitten iPad kysyy, että otetaanko käyttöön uutena iPadina vai palautetaanko iCloudista vai iTunesista, otetaan uutena. Sitten kysytään, pitää kirjautua sisään omalla Apple ID:llä tai luoda ilmanen. Mä kirjaudun mun omalla nytte. Näin. Noin, ja sitten pitää hyväksyä käyttöehdot. Hyväksytään. Noin. Sitten otetaan ID käyttöön. Näin. Sitten valitaan, käytetäänkö iCloudia vai ei. Mä en käytä nyt iCloudia, painetaan vaan ja seuraavaa. Sitten ei lähetetä viemäärityksiä, seuraavaa. Nyt en rekisteröidy Applella, painetaan seuraavaa. Ja näin, iPad on valmis käyttöön. Ja kyllä näyttää näyttö hyvältä. Ei ehkä sinne kameran taakse tuu hyvää kuvaa, mutta on kyllä hieno kamera. Ja muista myös seurata meitä Twitterissä @Tony'sTechBlog ja Facebookissa Tony'sTechBlog. Kiitoksia katsomisesta ja moro!